Moikka rakas nainen ja lämpimästi tervetuloa mukaan aivan huikealle transformatiiviselle tanssimatkalle Lilithin energiaan ja sun oman ihanan eroottisen kehon ja sun eroottisen alkuvoiman vapauttamiseen. Tällä videolla mä tulen kertomaan hieman siitä, mitä meidän matka tulee pitämään sisällään, mutta jos sä haluat olla ensimmäisten joukossa saamassa tarkemmat lisätiedot ajankohdasta, hinnoista, kaikesta muusta oleellisesta, plus haluat saada ihan erityisspesiaalitarjouksen tuosta kurssista, niin katso tämä video, kuuntele, jos tämä resonoi sulle, ja mä toivotan sut lämpimästi tervetulleeksi mukaan, koska tästä tulee ihan huikea matka. Mä todella tunnen sen luvissa ja ytimissä. Elikkä tämä Lilithin tanssimatka, voisi sanoa, Alchemistic Dance Journey, on ikään kuin semmoinen älyttömän suuri transformaatiomylly, voisi sanoa näin. Tämä kurssi tulee kestämään 6 kuukautta ja tämä pitää sisällään hyvin paljon syvää energeettistä tanssi- ja kehotyöskentelyä. Ja nimenomaan koskien sitä sun eroottisen energian, sen sun oman sisäisen Lilith-energian, käärmeen energian herättämistä, aktivoimista, vapauttamista näkyville, kuuluville hehkumaan tähän maailmaan. Ja eikö tunnu ihanalta? Miten ihanalta tuntuisi se, että jos sä voisit oikeasti täydesti koko sydämestä omistaa sun eroottisen voiman, sun eroottisen ilon, nautinnon, sun aistillisuuden ja sen elämän ilon ja palon ja sen kehollisen tunteen, että mä olen liekeissä ja mä nautin elämästä ja mä rakastan elämää, mä rakastan luoda. Koska siitä tässä on todella kysymys tässä Lilithin magiassa ja siinä sun seksuaalienergian voimassa. Se on sitä ihanaa tunnetta, kun sä todella tunnet, että sä elät ja sä elät sun oman elämän paratiisissa. Se, miten tämä työskentely tulee tapahtumaan, on niin, että meillä tulee olemaan noin kerran 2 viikossa, ellei jopa hieman useammin, tällaisia Lilith Dance Activation, eli tämmöisiä energia-aktivaatio-iltoja, missä me sukelletaan erilaisiin teemoihin, mitkä liittyy tähän seksuaalienergian heräämiseen, sen ilmaisuun, Lilithin teemoihin, erilaisiin haavoihin kenties, mitkä liittyy siihen pelkoon, että me ei olla aivan uskallettu ilmaista meidän todellista eroottista voimaa. Kenties siellä on haavoja, kenties siellä on pelkoja, ja näihin me tullaan sukeltamaan, mutta hyvin rakastavasti, hyvin turvallisesti, mutta samalla hyvin vahvasti alkemistisen tanssityöskentelyn kautta. Muutamia teemoja mä haluan kertoa sulle, mitä me tullaan käsittelemään. Nämä voi vielä lisääntyä, jos tulla sitä yksityiskohtaa, sitten annan sulle niistä tietoja, mutta tässä nyt muutamia esimerkkejä, millaisten teemojen kanssa me lähdetään työskentelemään. Eli Lilithin teemathan kuljettaa meitä syvälle ensinnäkin siihen meidän oman seksuaalienergian omistamiseen ja siitä nauttimiseen. Siihen tunteeseen, että mun seksuaalienergia, mun aistillisuus, mun intohimo, mun nautinto, mun keho, mun eroottinen ilmaisu kuuluu minulle. Se kuuluu vain minulle. Eli me työskennellään hyvin syvästi sellaisen eroottisen turvallisuuden tunteen kanssa, joka on, ja myöskin erottisten rajojen kanssa, ei pelkästään erottisten, mutta hyvin paljon sellaisten selkeiden, pysyvien, turvallisten rajojen kanssa, joiden varassa se sun seksuaalinen ilo, nautinto, sun tanssi, kaikki se voi virrata vapaasti ja nautinnollisesti tuoden sulle iloa. Me kuljetaan hyvin paljon tällaiseen teemaan kuin returning to the erotic innocence, eli sen oman eroottisen viattomuuden ja sen pyhyyden muistamisen kokemukseen. Ja kun mä puhun kokemukseen, tämä työskentely ei ole mentaalista, vaan se on hyvin sisäistettyä, se on hyvin kehollista. Me mennään työskentelemään sellaisten kehollisten menetelmien kautta, jolla sä
pystyt juurtumaan näihin asioihin niin, että nämä teemat, aiheet ja nämä energiat integroituu sun kehoon ja kantaa sua, ei vaan tämän kurssin aikana, mutta paljon sen jälkeen koko sun loppuelämän ajan. Eli tämä erotic innocence, returning to the erotic innocence on yksi hyvin keskeinen teema, minkä kanssa me työskennellään. Eli siihen liittyy paljon sitä ikään kuin erottisten naamioiden vapauttamista, koska me kaikki kannetaan tällaisia tietynlaisia nautintoon, erottisuuteen, oman kehon erottiseen ilmaisuun liittyviä sellaisia varjoja hyvin paljon, erilaisia maskeja ja kokemuksia siitä, että se ei ole sitä ikään kuin, se voi olla myös hyvin sisäinen tunne siitä, että sä et pysty kokemaan sun erottisuutta, sun aistillisuutta oikeasti pyhänä ja jumalaisena. Ja tämä on Lilithin ydinteema, pystyä tuntemaan sun oma seksuaalisuus, erottisuus, sun palo, sun intohimo, sun eläimellisyys, sun myöskin tietynlainen, voisi sanoa pimeys, mutta se ei ole pimeyttä, koska siellä on kaikki valonlahjat on siellä, mutta kokea kaikki se sinussa oikeasti jumalaisena, arvokkaana, pyhänä, merkityksellisenä. Koska tämä on polku sun oman sisäisen kehollistuneen arvon tunteen herättämiseen. Se on tässä. Eli me tullaan työskentelemään hyvin paljon myös tämmöisen arkkityypin kanssa ja tämmöisen energian kanssa, mitä mä kutsun the golden courtesan. Eli miten voisi sanoa, kultainen viettelijätär. Eli siinä ja tässä työskentelyssä ja tämän matkan aikana me tullaan sukeltamaan myös hyvin tämmöiseen kehollistettuun ikään kuin eroottisen arvokkuuden kokemukseen, voisiko näin sanoa. Mä rakastan tätä golden courtesan, koska se liittyy paljon viettelyyn, naisen eroottisen ilmaisun esiin tuomiseen ja sen arvon syvään sisäistämiseen. Ja mä en voi malttaa odottaa, että mä pääsen työskentelemään näiden aiheiden kanssa sun kanssa. Ja myöskin, mitä me tullaan työskentelemään, koska Lilithhän kuljettaa meidät paratiisimaailmaan. Ja mitä paratiisissa on? Siellä on eläimiä, siellä on käärmeitä, siellä on hyvin, hyvin paljon sellaista niin kuin eläimellistä energiaa. Ja Lilithiin liittyy myös se ikään kuin seksuaalisuuden tietynlainen eläimellisyys. Siihen liittyy myös se pyhyys. Eli näiden aspektien yhdistäminen on ikään kuin se Lilithin kultainen sanoma. Ja me tullaan työskentelemään tämän matkan aikana tanssien ja sen alkemistisen energiatyöskentelyn kautta hyvin paljon myös sen oman sisäisen eläinenergian kanssa. Työskentelemään käärmeen energian kanssa ja todella avaamaan sieltä sun kehosta ne mielettömät koodit, mitä ne energiat voi sussa oikeasti avata portteja siihen sun ikiaikaiseen, jumalaiseen, alkuvoimaiseen, alkukantaiseen seksuaaliseen voimaan. Ja me tullaan työskentelemään tässä matkassa hyvin paljon nimenomaan näiden energia-aktivaatioiden kautta, siis tämmöisten energeettisten tanssimatka-aktivaatioiden kautta, joita meillä on hyvin usein, jotta tämä energia ikään kuin pääsee liikkumaan siellä sun kehossa, sä pääset ikään kuin semmoiseen transformaatiovorteksiin, voisi sanoa. Mutta sen lisäksi, koska Lilithin teemat kuljettaa meidät myös sellaiseen hyvin syvään lempeyteen, rakkauteen, pehmeyteen, niin mä oon luonut ja luon siihen ikään kuin matkalle näiden meidän tapaamiskertojen välille tämmöisiä ihan mielettömän ihania Sacred Dance Medicine harjoituksia, joiden tarkoitus on juurruttaa nämä energiat paitsi sinun kehoon, myös sun arkeen. Niin että se sun koko elämä voi muuttua tämmöiseksi paratiisiksi, jossa se aistillinen nautinto, se erottinen voima voi olla läsnä missä ikinä tahansa sä ootkaan, mitä ikinä tahansa sä teet. Ja mä en voi malttaa odottaa, koska mä oon itse kokenut sen voiman, miltä tuntuu, kun se oma erottinen energia alkaa heräämään, plus miten
mieletöntä se on, kun tämä alkemistinen kehotyöskentely alkaa juurtumaan ihan sinne arkeen, daily life, jolloin se tuo sulle sitä iloa, nautintoa, ravitsee sua joka päivä. Ei vaan silloin tällöin, eikä missään kuplassa, vaan siellä ihan sun omassa elämässä. Ja nämä harjoitukset tulee olemaan helppoja toteuttaa siellä arjessa, ja ne tulee kannattelemaan sua. Ne tulee ikään kuin viemään sitä prosessia eteenpäin. Sen lisäksi tietenkin sitten käytössä tulee olemaan tämmöinen Lilith Temple, ihana naisten yhteisö, koska suuri parantuminen voi tapahtua vain turvassa ja kannattelussa. Eli tämä temppeliyhteisö, ihana naisten piiri, tulee olemaan sitten sun kanssa. Ja toki mun tukeni myöskin. Ja teille tulee sisältymään jokaiselle osallistujalle myös ikään kuin semmoinen henkilökohtainen roadmap, eli pari henkilökohtaista sessiota mun kanssa, missä me tullaan tekemään sinun henkilökohtainen ikään kuin luomaan sun henkilökohtainen prosessi tämän yhteismatkan lisäksi, millä sä saat askelmerkkejä ihan sille ja harjoituksia sille, että nimenomaan sun energia pääsee oikeasti avautumaan ja vapautumaan, että se ei jää semmoiseksi sanahelinäksi eikä se jää sellaisiksi irrallisiksi harjoituksiksi, vaan nämä asiat oikeasti pääsee integroitumaan sinun ja elämään siellä. Ja mä uskon, että ihan huikea matka on tulossa. Sen lisäksi mä tuun järjestämään kaikille, jotka ensimmäisten joukossa liittyy, ja varsinkin nyt, jotka liitytte odotuslistalaisille ja sitten päätätte lähteä mukaan, niin tuun järjestämään vielä yhden aivan spesiaali ohjelman, mikä on todella lähellä mun sydäntä. Ja se tapahtuu ennen kuin tämä kurssi alkaa, eli me suunniteltu alkuajankohta on syyskuussa, ja sitten tämä prosessi, mitä mä oon teille spesiaalisti suunnitellut, olisi elokuussa. Ja tämä prosessi on nimeltään This is the body of the goddess. Ja tässä prosessissa me tullaan menemään siihen kehollistettuun kokemukseen, miltä oikeasti tuntuu olla jumalatar, eli jumalainen sielu, joka elää kehossa. Ja miltä tuntuu, kun sä voit nähdä kaiken, mitä sinussa on jumalaisena. Ja kiitos sun ajasta, kiitos sun huomiosta. Mä tuun palaamaan näihin. Ja tarkemmat hintatiedot, tarkemmat alkamisajan kohdat saat myöhemmin, kun liityt tuosta linkistä odotuslistalle. En malta odottaa, että me päästään alkamaan, koska ihan huikea matka on tulossa. Paljon rakkautta sulle, toivotan aivan ihanaa iltaa tai päivää. Kiitos sun ajasta, kiitos sun huomiosta. Hei hei!